ikana. Se ei totu se rassu. Kyllä. Oho. Tankil, ruoho, penkki, mutku. Passista, oot sä hitto tosissas. Onks nää AI muka? Oh. No, missä? Ei nyt yhden rundin perustelu ois sanu mitään. Oho, hyppäsi se viuun päähän. Midiala. Oho. Rainer vie. Linja saatana. Rainer ihan vie. Meit mun vika. Haluat sä marasta kyllikki? Editoilla. Pois. Oi oi. Flasyys. Sino. Hyvä. Pommi A-ala. Onks tietoa vikasta? Ei mitään haju. A edes. Tos. Vittu entry. Link. Miks linkki? Entry. Ei oo. Entry kuuluu ääneen. No. Aha. Hyvä. Rassu vie. Vittu kun alkoi vielä. Rassu ounaille. Huomaa ainakin vaihtu mappi. Niin. Kuva minäkin olin äsken. Huomaa kenen mappi tää. Niin. Minäkin olin äsken sen mappi 7-0 ja kukaan ei huomannu mitään. Sä pelaat tätä liikaa vittu. Kyllä jaksaa juosta tähän samaa kassaa joka kerta. Scope MG. Ota se. En saa. SMG. A top. Aki. Rauni. Entry. Entry pois. Pommi entry. Oliks se A toppi? Joo. Missä on toka? Ruoho. Paska. Ruoho A jossa. Ja entrylla oli... Entrylla oli pommi. Pistää kiin. Top. Explosives planted. Ei. No. Niinku lyö vetoa, et mä en saa enää koko mapin aikana yhtään tappaa. Heitin direct impactin. Tuli entry. Paska, ei saakeli. Miten se ampui tosta läpi? Aa, on tyhjä. Missä se kope oli? Mä en nähnyt sitä. Linkis. Palket. Hyi. Ruskea aanko. Paskoo. Mutta se oli kujalla. Midi. Oh, midi tuolla. Keski. Elikkä ylä. Hyvä. Oho! Se oli se viika, joka silloin hyppäs palkeelle. En tiedä missä oli SMG. Ei muuta se mikään kiire on. Ei oo. Ei kerke. Planikö se B? Joo. Explosives planted.
Ei se siinä enää. Oli se. Hyvä. Nice, nice. Kiva klutsi onkin. Vedään kuusi. Vois. Vois. 4K äskäsas. Entry. Rass. Joo, mä en oo aalla itseasiassa, mä kattelen sitä, joka ryysi sinne ylös. Ei se tuttuun näkata. Alhaalla keskitalous. Mitä se oli jo tuolla? A-bombi. Meni se. Ei tullut 6-1. Kato ku... Ui, ei. Logit. Rassuu. Explosives planted. Paska. On näin hyvin. On joo. Ei näin kyllä hikuu joo. Entry 2. Miks sä näin mitalo? Adrille selkä. Oi vittu. A-top, taas. Paska! So... Mä sais kopea alas. Hyvä Adro. Onks sä toppi vai potti? Näkö. Ei, kun meni läheltä. Miten ei osu? Me vaan Akisakin lähemmäs. Mistä ei, täältä pääsee pois? Akis on siinä hiton kulmas, missä on se kolo. Niin mistä pystyy katella. Niin. Pakko mennä nopee. Just no. Siinä, siellä ei se vierki. Mä menen sen prefaraa siihen. Joo. Olisit varmaan saanut sen sit. Tyhmä kun on vaihtanut paikkaa, mutta tällä kertaa onnistu. Niinpä. Ei, nyt on miditalo. No ne. Aalo. Entry. Miten toi ei osu? Oppa. Onks A-toppi jo? Linkki, skope linkki. Oi tippu alas. Kopse tippu alas. Aika jää. Oikealla puolella. Ei oo. Vittu. Saakin oikein. Ei oli ihan vitu. No. Ahaa. Tällä. Ei kuulu. No. Lähette. Oh.
hemmättä. Mä ajattelin, että niin ammuin siitä päähän, mutta... Luulta tiuun. Eihän mä painanut edes mitään. Mitä vittua? Mistä mä... tuo tuli? Vai metsälinja miidys? Joo. Aika jännästi tuli tuo, en edes painanut mitään. Ei ne vaan mennä miditava. Planeja. Mä oon. Leikki varmaan. Explosives planted. Ai ei. Mitä? Missä oli? Ei, se skope ei kuole. Mene ylös, A ylös. Skope pois. Elä purakka. Oletko se mennyt alas? Mitä vittu, sori. Mihin se on mennyt? Aala. Ei saakeli. Vähän vielä muu. No. Nää on ihme paikkoja koko ajan. Piste, piste, piste. Noi passelee! Tuli midistä aalla. Skope saattaa mennä meditaamaan. Pommi aalla. Ei vittu, tuollakin oli. Missä on? Siinä... Ootapa. No, siellä miditalossa ainakin yksi. Sitten sen miditalon takana oleva aijan takana oli yksi. Midi ala. Siellä näkyy pää. Pommi on täällä. No alkaa linjaa ja ennakaa tarvitse haastaa yhtä. Hyvä. Oi näppe! Jos mä saisin vaikka sieltä se SMG perrana. Oi hitmarkki. Hyvä linja. Mä olin just tulossa katsomaan. Sinne entrylle tuli yksi. Ei hemmetti. Plus kolmonen. Ei. Miditava. Ees. Kopee entry. Ei Rauni. Vittu! Miks mä en kattonut sitä ennen? Hyvä. Ai jää. Mä en taju miksi mä en kattonut sinne. Mä vaan juoksin. Miltä tuntuu taas sit senssi, jos vaihtuu? Ei, en nyt midit olla ylä. A-pommi takana. No, sai mua heidu. Linja, haluatko siis koppaa? Joo. Nice. Missä oli vika? Olisiko A? En sano mitään. Joo. A-ala mun mielestä. Tai sitä normikerros. Hyvä. Hyvä. Jes, älä blokkaa kova. Mm.
ihan ala. Scope oli linkis. Ei menny mun mielestä ylös linja. Te katto niitten beissiin. Oi vittu. Mä sitten vaan yksinkertaisesti pettiin vain niin paljon me tein. Ne ottaa Klaakonkin, jos joku haluaa SMG. Mä voi ottaa. No niinpä niin. Topis. Hyppäs varo kuvan sen takan sua. Explosives planted. Ole. Menkää kattoo sitä B-tä vaan. No niin, jos palmis. Tep. Mä kiusaan. Sen kaikki hakee. Juu. Noi. Nyt mä menen sen gran... No en kyllä tästä spawnista mene ainakaan yhtään minkään. Mitä? Mistä tuo pinti tulee? Mä oon pintannut se onkin F. F1 tai joku vastaava, niin... Mä oon koskenut sinne... Oha. Sinne päänkään. Roskis. B-llä skopa. Kolme dimure. Oho! Perkele, kun juoksit siihen. Hyvä. Missä se toinen oli? Niin kaks. Niin. Kun mä tiesin, että toinen oli siellä tota... Raunio, missä toinen oli. Koitan mennä tonne miditoppiin. Katon. Perkeekö se roskiksi tulee aina? Scope pois. Niin, A-katto pois. Oi? Entry. Maailma taalla. Oi, nätti Aki. Pommi vaan me. Aki pystyy taas. Oi, me pommi. Se on pommi. Älä turhaa, kun sä menet pistää pommia eka, niin se ei. Kulma menee vaikka kuinka on, niin pääset rupeelle. Sulla on sit aika mähistä sen kanssa. Meidän spawnista päin taitaa tulla. Oo, hyvä. Ohoi. Tuu hyvä. Mistä tuo tulee? Joka vitu ruu. Se on salee semmoinen, että se on joka aina kun rundi alkaa. Hammeri laitan sun konfeihin tollasen. No se roskis. Vittu se tulee aina se roskis jatkaa. Ainakin aina. No nyt se ei tietenkään tuu.
What? Mihin mä kuolin? Ah, midistä. Sieltähän, sieltäpä hyvin. Ei perhana, tuolla on Raunio. Skope. Skope pois. Mitä? Mä oon tässä pekkaus. Wow, wow. Ei, ne ottan sen lähempää. Se vissi vähän pakitti. Vedetäänks B? Joo. B. Ne ei kyllä toimi ikinä, mutta... Oh, palkeet lähti yks. Oi saatana. Välinä. Missä oli? Midilinkki. Midilinkki. B:llä ainakin yks ottaisis. Aalo yks! Onks se siin... missä? Se oli ihan siin keskellä, katteli tänne midi. Tästä tippu. Täällä on vielä toinen jossa. Tai sitten ei. Aha. Missä oli? Midi keski. Et oo tosissa se edu. Mitä? No, tosta, hoo. Monta niitä on? Kaksi. Joo. Ai saakeli. No niin, fokus. Jep. Oota vaan normi. Vittu kun mä en saa yhtään hyvää spawnia juoksuspawnia. Ei voi olla. Oi ku tuli. Hei tästä aina flashen sieltä. Raskas pois. Miditatis. Mitä? Ei hoo. Onkohan skoperaun? Joo, skoperaun jo. Ei mun mielestä olisi alhaalla, se on mun mielestä raunio edes. Joo, se on... Ei vittu. Tää on kyllä hyvä toi messu. No niin, nyt lähtee unos. No niin, nyt mä saan juoksonkin vihdoin. Mutta nyt ei osaa heittää sitä oikeet kässää, mikä sitä ottaa. Ei, ei vittu. Kaksetkaa. Voi mennä tää tohon midin. A ylä pois. Aha, midi ylös. Ai mitä midi? Joo. Ja Raunia skupa. Niin jonkin kattoo mua perhana. Midi kasalla. Oo. Se niistä saa enteistä. No niin, nyt jotain. Nyt jotain. Minä B:llä. Ei oo tosi... Rotautti yks vittu, mä panikoin tossa. Vittu. Oli nää ihan hyviä pelaa. Näköjään. Tästä on niitten mappi. Niin. No joo! Et oo tosissas. Oho. Miten skope voi karryt tässä mapissa niin huolella? Niinhän mä tajun. Se on varmaan aika kovaa oikeesti.
No aa juoksu, toivottavasti saa jotain aikaiseksi. Tuo on vaikea saada toi, kun se heittää aina sen flashin naamaan. No ei pentelä. Voi olla totta. Tulee ihan oikeesti perille asti. Yks saa pois. Ai mitä, me ei spawnissa? Niin. Just. Mistä se tuli sinne? Niinpä. Varmaan jostain keskeltä vaan. Varmaan. Hei, markkeri. Mitä? Mikäs pausa no. Toi oli? Ehkä jääpäs tänne, enkö me alas? Joo. No, viedään ne seuraavaksi. Yks poissa on. Toinen al. Perkele! Oh! Haa toppi. Siellä alhaalla pommin vieressä. Skopera on jo vaihteeks. Skopa pois. Tää on tää runkias. Mitä? Salee. Joo. Kato vaan kun vaatteet just sen jälkeen. Nee. Siellä se on niin vielä. Mitä vittu? Perhana perhana. No, että ne ajotukset kyllä. Mielenkiintoisesti se kyllä vaan. Siit tuli vaan suora. Se vaan yhtäkkiä lopeti. Tää round kuitenkin. Oh, top. Niin, tuota oli. Täällä siellä. Tägäs. Tinan takaa. Rauni ylös kopi. No, tietenkin. Oo. No, 8-16. Vähän haiskahtaa, mutta en tiedä, ehkä ne on vaan hyviä. Tuntuu, ettei tuo messi vaan... Se ei yhtään kutia muohi. Miten kaksi parkkeria tonne? Voi saakele. Tulee militava varka. Ah, Raunion. Just, mistä mua ei sammutti? Aa, sit on tullut edestä. Oho. Yks ei saakeli, se on siellä... Missä? Jossain siinä A:n edessä oli, siinä kontia A:n välissä.
Joo. Sillä on kyllä hyvät paikat, no aina ottaa sieltä mistä tullaan.